Moro kaikille, mä oon Andy, mä oon ihan tavallinen vlogaaja Oulusta. Mä oon aito ihminen ja mulla on todella vahvat mielipiteet elämään liittyvistä asioista. Mä vlogaan tällä kanavalla vähän kaikesta, joten tervetuloa tähän introon asti. Mä pidän myös elämäni esimerkkinä nuorille siitä, että kuinka monen vastoinkäymisen jälkeen voi vielä olla onnellinen. Joten tulkaa osallistukaa mielipiteisiin, tulkaa tsekkaa kanava, osallistukaa tähän hommaan mukaan. Moro!